Hyvä alkanutta ja aurinkoista kesää täältä Navigaaresta. Kuten maisemasta voitte päätellä, kesä on lähtenyt hyvin käyntiin. Ilma on mitä loistavin ja vesille pitäisi päästä. Itsellä ei ole vaan minkäännäköistä venettä ja kaveriltakin on vähän huonosti kutsuja tullut. Mutta eiköhän tästä jonkinnäköinen ratkaisu olemassa. Vuokraveneet. Ville Haapio. Kyllä, todellakin. Että meillä on tarjolla monenlaisia veneitä. Pienestä, vähän isompaankin jahtiin. Tämä edustaa ehkä sitä keskikokoa. Kerro lisää toiminnastanne. Joo, me ollaan tuolta vuodesta 2004 asti tätä tehty erittäinkin ammattimaisella tavalla. Joko niin, että on pienempiä veneitä, joita vuokrataan ihan normaali veneen vuokrausehdoin, ja sitten vähän näitä isompia laitteita, jossa tapana on se, että tulee aina kippari mukaan. Eli se, että minulla ei ole minkäännäköistä kokemusta, miten näitä veneitä ajetaan, niin ei haittaa, silti veneille päästään. No ilman muuta, ja pääsee nauttimaan, ei tarvitse ajaa. Aivan loistavaa. Voidaan tutustua veneeseen lisää tekemällä päiväretki. Mitenkäs ruokailu? No tässä tapauksessa voisimme esimerkiksi edetä niin, että jos mä teen tuolla veneessä tarvittavat valmistelut ja sä käyt sillä aikaa hakemassa tarvittavat eväät, niin siitä se lähtee hyvin liikkeelle. Kuulostaa hyvältä. Nähdään kohta. Moikka! Me oltais lähdössä merelle nyt muutamaksi tunniksi ja tarvittais eväitä ihan kunnon. Montas teet on? No me ei laita neljälle. Neljä? Joo, ja yksi on kasvissyö ja muut syö sitten ihan mitä eteen laitetaan. Että vapaat kädet. Sä täysin kasvissyö ja käykö maito? Käy, et ei ole muuta, kun kunhan punaista lihaa ei eksy mukaan, niin kaikki käy. Ja haluatko neljä erilaista vai neljä samanlaista? No laitan neljä erilaista, niin päästään sit anneskateuteen kiinni. Hyvä. No niin, mitäs kaikkea? Tässä on pyttipannu. Okei, hyvä. Tässä on purkutipata. Hyvä, hyvä. Tässä on tonnikalapasta. Okei. Ja tässä on niinku taimaalaisittain basilikan kanaa. Näyttää tosi hyvältä. Ja kaikille riisiä sitten näille kolmelle. Aivan loistavaa. Eiköhän näillä nälkä lähde ja pysy venevesillä. Toivottavasti. Hyvä, kiitokset. Joo, kiitos. Kiitti. Tosta vielä saaristolaisleipä mukaan. Tommonen ja otetaan toi ja otetaan vielä. Siitä vähän juotavaa ja kassillinen herkkuja. Hyvä, hyvä. Nyt voitais pikkuhiljaa lähteä vesille, mutta kerrotko vielä ennen lähtöä, että mitä teit täällä sillä aikaa, kun mä kävin kaupassa? No veneeseen ennen lähtöä tietysti täytyy tehdä aina tämmöinen tekninen tarkastus, että moottorit toimii niin kuin niiden on tarkoitus toimia. Sen lisäksi on käyty läpi kaikki veneeseen liittyvät turvavarusteet, vesitankki on täytetty ja näin, että siltä osin olemme valmiina. Mitäs tämmöisen täyden maalikon, niin onko vielä jotain, mitä mun olisi hyvä tietää ennen kuin tuonne ihan vesille lähdetään? No varmasti on syytä laittaa vähän lisää vaatteita päälle ja sitten tietysti ennen kaikkea ne pelastusliivit on kaikista tärkeimmät. Nythän nämä on päällä, mutta eihän nämä nyt voi mua pinnalla pitää. Ne on sillä tavalla suunniteltu, että jos sä joudut veden varaan, niin ne laukee niin sanotusti automaattisesti. Tai jos näin ei käy, niin täällä on tämmöinen vetokahva, josta ne pakko laukastaan, että olet siltä osin turvassa. No. Nyt on hyvä mieli. Tässä satama-alueella varmaan on jotain nopeusrajoituksia vielä.
No joo, nopeusrajoitus ja ehkä se vielä tärkeämpi asia on se, että ei aiheuteta turhia aaltoja, että nuo veneet muuten hakkaa tuonne toisiinsa ja laitureihin, että se on se tärkeämpi syy vielä kuin se itse nopeusrajoitus. Onko näissä yleensä ruuhkaa näillä väylillä? No tietysti nämä sisimmät väylät on sanotaanko siinä ruuhkasimpana aikana, niin vähän ruuhkasia. Mitä on enemmän avomerelle, niin sen vähemmän on ruuhkaa. Näinhän se menee. Mihin asti te näillä vuokraveneillä sitten ajatte? No kyllä periaatteessa ihan jäiden tuloon asti, että vähän sitten kaikki laitteet ei ole ihan joulukuussa enää, mutta sitten löytyy sellaisiakin laitteita, millä joulukuussa vielä normaalisti päästään. Kelle kaikille te näitä veneitä vuokraatte? No pääsääntöisesti on kaksi eri ryhmää. Toisaalta tämmöinen venecharter on hyvin yritysvieraille painottunut tuote ja tuoteryhmä. Ja sitten taas toisaalta niin noissa pienemmissä veneissä, niin ne on sitten hyvinkin yksityishenkilöille joko päiväksi tai miksei vaikka koko kesäksi. Saako niillä sitten ajalla tonne vaikka Välimerelle asti? No meidän vuokrausehdoissa normaalisti määritetään, että kotimaasta ei ilman erillislupaa saa lähteä, mutta toki se on mahdollista, kun sitä etukäteen sovitaan. Mites sitten perheen pienimmät ja koirat? Miten niihin suhtaudutaan tällai vuokraveneissä? Kyllä suhtaudutaan tosi avoimin mielin, että sieltä perheen pienimmistä kasvaa ne uudet merikarhut ja kipparit, joita aina tarvitaan. Että ilman muuta sopii hyvin. Mun pitäisi viikonlopuksi päästä muutaman kaverin kanssa nyt ehdottomasti vesille, niin mistäs mä nyt aloitan ja mitä mä toimin? No se lähtee oikeastaan siitä liikkeelle kaikista parhaiten, että määritetään se teidän tarve, että haluatte ajaa veneellä itse. Haluatteko, että siihen tulee kippari mukaan, joka huolehtii tästä itse veneilystä ja teidän porukka pääsee vaan nauttimaan merestä ja siihen liittyvistä asioista. Sitten kun on sopiva alus siihen löydetty ja määritetty, niin sitten katsotaan se ajankohta ja siitä se sitten lähtee oikeastaan normaalilla tavalla. Tehdään vuokraussopimus ja siitä sitten eteenpäin. Kuinka pitkälle teillä yleensä on veneet ja kipparit vuokrattuna, että kuinka paljon etuajalkaan pitää varata? No kyllä tietysti ne kaikista kuumimmat sesongit, niin ne varataan ja hyvissä ajoin, mutta onneksi tämä meidän laivasto on sen verran iso ja toisaalta myöskin kuljettajia sen verran monta, että kyllä yleensä joku ratkaisu aina löydetään. Mites nämä vakuutukset sitten täällä vesillä, että jos me lähdetään nyt ihan sillä, että teillä on täällä kippari mukana, niin miten sitten meidän matkustajien vakuutukset? No kaikki on niissä vuokrauksissa, missä on kuljettaja meidän puolesta mukana, niin kaikki on vakuutettu myöskin vastuuvakuutuksin. Että jos jotain pääsee sattumaan, niin vakuutusturva sinällään on olemassa ja se kuuluu siihen normaalivuokraukseen. Tosiaan kavereiden kanssa haluttaisiin viikonlopuksi päästä saaristoon ja veneellä, mutta meillä ei oikein kellään ole veneilykokemusta. No sitten mä varmasti suosittelen ensimmäisenä semmoista vaihtoehtoa, että ei sitä tarvitsekaan olla, että meiltä tulee alus ja sille kippari, niin ei tarvi murehtia sitten niistä rantautumisista ja meriteiden säännöistä ja reimareista ja näin päin pois, että se hoituu sitten meidän toimesta. Eli käytännössä päästäis kavereiden kanssa vesille ihan vaan sillä, että teihin otetaan yhteyttä. Kyllä, just näin. Ja sitten kun ne omat taidot kenties kertyy ja karttuu, niin sitten seuraavassa vaiheessa, niin miksei seuraavana kesänä sama retki voidaan tehdä sitten niin, että vuokraatte itsellenne veneen käyttöön ja sitten ei enää kuskia tarvita, vaan sieltä teidän omasta porukasta löytyy se kykenevä kippari. Mitäs tässä päivän mittaan, kun tuonne vähän avommille vesille päästään, niin onko mulla mitään saumaa ottaa tuosta ruorista jossain vaiheessa otetta? No kyllä me nyt varmasti siihen löydetään se ratkaisu, kun muistetaan vaan, että veneily ja alkoholi ei sovi yhteen. Että niin kauan kuin ei ole mitään nautittu, niin varmasti onnistuu. Eiköhän tässä nauteta auringonpaisteesta pääsääntöisesti tänään? Juuri näin, ja sitten voidaan vähän kohvaa ja mansikoita ottaa, kun veneet on saatu laituriin kiinni, niin sitten on idea. Jonkun verranhan tämä nyt keinottaa, vaikka täällä ei kuitenkaan ihan hurja merenkäynti ole. No joo, me voidaan tietysti sitä keinuttamista vähän hillitä sillä, että nostetaan pikkusen vauhtia, niin se
meneminen vähän tasottuu ja rauhoittuu sitä myötä, että nyt ajetaan sen verran kissukseen, niin lähdetään vähän reippaampaan menoon, niin päästään vähän tasaisempaa kyytiä. Noniin. Näissä vaudeissa tippuu kyllä jo melkein lasit päästä, paraa pistää kunnolla päähän. Noni. No joo, se on aina tässä alkuvaiheessa, että kun nostetaan tää niin sanotusti liukkuun eli plaaniin tää vene, niin siinä on muutamia nappeja, joita täytyy aina säätää. Tää ei se ole pakollista, mutta idea on tietysti se, että saadaan vene kulkemaan optimaalisessa asennossa ja sitä kautta myöskin se polttoainetalous optimaaliseksi. Kuinka paljon tämmönen kun nyt sit kuluttaa? No nyt menee semmonen 100 litraa tunnissa. Sitten kun ajetaan hiljaisempia nopeuksia, niin se polttoainetalous tietysti paranee. Saadaan tuosta käännettyä, niin sitten me voitaisiin olla semmoisessa paikassa, että jos sä haluat kokeilla vähän sitä ajamista. No jos lupaat, että et kauhean kauas karkaa. Ei, kyllä mä oon tässä. Sitten lähtee kääntymään, pitäkää vähän. Tää vene on nyt jotakuinkin, kuinka monen asteen kulmassa? Tuntuu, että ainakin 15 astetta. Taitaa olla näin jyrkässä mutkassa vähän enemmänkin. Mutta ei toki lähellekään niin kovasti kallellaan kuin purjevene. Näetkö sanoa jotain kreimaria tuolla? Toisessa on musta kärki ja toisessa on valkoinen kärki. Joo, musta on näköpiirissä. Joo, musta jää sinne vasemmalle ja valkoinen jää tänne mun puolelle. Nyt menee oikeaan suuntaan, vaan nyt tullaan. Ja... Eli musta vasemmalle? Joo. Herra, mä joudun kääntämään sitä. No. Se valkoisen? Jää näen. Se jää sinne oikein. Aika jännittävää, etten sanois. Sehän siinä on niinku tavallaan tottumat. Joo, ei tää ihan samanlainen ole kuin henkilöauto ajaa, myönnetään. Aivan huisin siistii. Tässähän iskee joku pahempi merikärpänen vielä. Hyvä. Tämähän näyttää pintapuolisesti jotakuinkin tavalliselta pieneltä keittiöltä, mutta eikö tässä nyt jotain eroja kuitenkin ole? No kyllähän nämä meriolosuhteet pienet niin kuin haasteensa aina tuo mukanaan, mutta toisaalta tämän tyyppisessä veneessä nykyään niin nämä keittiövarusteetkin on melko täydelliset, että on liedet, on uunit, on mikrot, on kaikki. Astianpesukonetta ei tässä ole, että astiat joutuu sitten ihan tiskaamaan perinteisellä tavalla, mutta muuten niin periaatteessa melkein minkä vaan tahansa valmistaminen kyllä onnistuu. Voiko täällä käyttää sitten ihan tavallisia kodinkoneita, mitä tuolta maalta tuo, vai onko jotkut erikoisvehkeet? No kyllähän ne tietysti veneisiin usein on vähän meriolosuhteita vastaavaksi modifioitu, mutta lähtökohtaisesti niin ihan samoja laitteita käytetään kyllä. Mitäs jos ei sitten ollenkaan viihdy täällä keittiössä, niin onko siihen jotain ratkaisua teillä olemassa? Aina voidaan käyttää catering-palveluita. Meillä on useampikin yhteistyökumppani hyväksi havaittuja sellaisia.
Eli saa sitten just täsmälleen sen, mitä haluaa, ja toisaalta ei tarvitse sitä omaa aikaa uhrata sitten täällä kokkaamiseen, että kaikki on tai tulee valmiina. Niin sekin on ilman muuta mahdollista. Eli kippari ja kokki saadaan molemmat tänne. Mitäs kaikkea täällä sitten niinku pystyy tekemään? On oikein hyvä vaihtoehto ja helppo vaihtoehto. Hyvää ruokahalua. Kiitos samoin. Turvallisesti taas satamassa. Oikein hyvää kesää kaikille Navigaarin katsojille.